Jou, tuu kattoo minkälaista Tykissä on opiskella. Meillä on täällä tosi monipuolinen opintotarjonta. Vai mitä, Ope? Kyllä vaan, ja laadukasta opetusta. Tykissä voit opiskella luonnontieteitä, tähtitiedettä, estetiikkaa ja monia kieliä. Aquí puedes participar en proyectos internacionales. Oder als Austauschschüler irgendwo hingehen. Meillä Tykissä panostetaan opiskelijoiden hyvinvointiin. Se näkyy esimerkiksi kouluruuan laadussa. Ja myös ilmaista aamupalaa on tarjolla. Tykissä kuka tahansa pääsee estraadille. Ja meillä on maailman paras yleisö. Pääset toteuttamaan itseäsi monella tapaa, niin koulupäivän aikana kuin sen ulkopuolellakin. Täällä opiskelijoiden yhteisessä tilassa voit rauhoittua ja viettää omaa aikaa. Tai vaikka lukea kirjoituksiin. Tykistä voi suunnata jatko-opintoihin, ihan mihin vain.